Moi, mä oon Naana Piinankirous-podcastista. Tässä jaksossa kerron teille yhdysvaltalaisesta miehestä, joka katosi yhteiskunnasta ja eli täysin yksin metsän keskellä 27 vuoden ajan. North Pondin erakkona tunnettu mies asui vain kilometrien päässä muista ihmisistä ilman, että kukaan edes tiesi hänen olemassaolostaan. Kuuntele, miten hän onnistui piiloutumaan ja selviytymään luonnossa lähes 3 vuosikymmentä. Moikka ja tervetuloa kuuntelemaan Piinankirous-podcastia. Tämä podcast käsittelee tosielämän rikoksia ja muita piinaavia tapauksia. Mun nimi on Naana ja mä toivotan sut lämpimästi tervetulleeksi mun podin pariin. Uusi koko pitkä jakso julkaistaan Podimoon aina joka toinen torstai ja väliviikoilla luvassa on minijakso, joissa käsitellään vähän lyhyemmin true crime tai sinne päin aiheisia tapauksia. Otathan podin seurantaan sekä täällä Podimo-appissa että somessa. Löydät mut eri sosiaalisen median kanavista nimellä Piinankirous. Tämän viikon jaksossa matkustetaan Mainen osavaltion tiheisiin metsiin. Siellä North Pondin erakkona tunnettu Christopher Knight piinasi alueen asukkaita lähes 4. vuosisadan mökkimurtojen muodossa. Kuka oli North Pondin erakko? Miten hän onnistui selviytymään ja elämään luonnon armoilla, ja miksi hän aikoinaan päätti jättää yhteiskunnan. Tämä tarina herättää varmasti mielipiteitä ja ajatuksia siitä, kuinka tuomittavia Chrisin teot olivat, ja kuinka Chrisia tavoitelleen toimittajan ajatellaan menneen liian pitkälle. Christopher Knight liikkui Mainen osavaltiossa sijaitsevan Romin kaupungin pilkkopimeässä metsässä kuin aave. Kello oli hieman yli 00:30, kun hän lähti leiristään Smorgasbord-merkkinen matkareppu selässään sekä urheilukassi täynnä murtotarvikkeita. Chrisillä roikkui pieni kynämallinen taskulamppu kaulansa ympärillä, mutta liikkuessaan metsässä hän ei koskaan käyttänyt sitä. Jokainen askel oli harkittu ja laskelmoitu. Hän ei jättänyt maastoon minkäänlaisia jälkiä. Yksikään oksa ei katkennut tai sammal painunut hänen askeleensa alla. Oli huhtikuu, joten Mainen metsissä ollut lumi oli sulanut ja jokainen hangella otettu askel jättäisi jäljen. Chris liikkui kiveltä toiselle, juurakosta juurakkoon, ja vaikka hän ei nähnyt hyvin, hän muisti ja tunsi tuon tiheän metsän jokaisen kolkan. Kenen tahansa muun olisi ollut lähes mahdotonta liikkua pilkkopimeässä metsässä jälkiä jättämättä, mutta Chris oli omistanut koko elämänsä pysytelläkseen näkymättömänä. Hän tiesi, että yksikin maastoon jäänyt jälki voisi paljastaa hänet. Romin tai Rooman kylä koostui laajoista metsäalueista, lukuisista järvistä ja niitä ympäröivistä sadoista mökeistä, joista suurin osa oli kesäasuttavia. Tämän jakson tapahtumien aikaan vuonna 2013 Romissa asui pysyvästi vain noin reilu 1000 asukasta. Christopher Knight asui metsässä North Pond ja Little North Pond järvien läheisyydessä, vaikka hän itse ei tiennyt vesistöjen oikeita nimiä tai niiden sijainteja kartalla. Niillä ei ollut Chrisille mitään merkitystä. North Pond ja sitä huomattavasti pienempi Little North Pond sijaitsivat vierekkäin ja yhdistyivät toisiinsa kapean salmen kautta. Niiden nimien sijaan Chris tunsi lähes jokaisen järvien ympärillä kasvavan puun ja jopa joidenkin oksien muodot. Hän tunsi kuun vaiheet ja sen liikkeiden maastoon heijastamat varjot, minkä vuoksi hän liikkui mieluiten puolikuun aikaan, kun metsässä oli pimeämpää. Chris tunsi vuodenajat, niiden vaihtelun, haasteet ja mahdollisuudet.
Huhtikuun 4. päivän vastaisena yönä vuonna 2013 kuu paistoi kirkkaana, mutta Chris ei voinut enää odottaa. Hänellä oli edellisten keikkojen jäljiltä enää vain muutama keksi, kahvia ja makeutusainetta, ja nälkä oli yltynyt jo lähes kriittiselle tasolle. Chris pelkäsi, että mikäli hän odottaisi pimeämpää yötä, hän olisi jo liian heikko liikkumaan. Hänellä oli kädessään rannekello, mutta se ei ollut kallis tai hieno. Päinvastoin, Chris oli varastanut ainoastaan mahdollisimman halpoja ja yksinkertaisia kelloja, jotka kestäisivät mahdollisimman pitkään luonnon armoilla. Oli tärkeää tietää, paljonko kello oli, sillä hänen oli poistuttava mökeistä aina ennen aamunkoittoa. Mutta vaikka Chris tiesi ajan, hän ei tiennyt mikä päivä, vuosi tai edes vuosikymmen oli. Chrisin oli tarkoitus kävellä Little North Pondin halki, mutta nähtyään kevätauringon sulattaman järven pinnan, hän hylkäsi suunnitelman. Jään pinta oli sohjoinen ja jokainen askel jättäisi jäljen järven pintaan. Joten hänen oli valittava pidempi reitti järven ympäri, kiveltä toiselle ja juurakosta juurakkoon. Hän kulki kymmenien mökkien ohi, jotka olivat vielä talvikauden jäljiltä lukittuina ja joiden ikkunat oli salvattu huolellisesti kiinni. Mökkien pihamailla oli valvontakameroita ja liiketunnistimia, ja ne kaikki oli vuosikymmenten aikana asennettu sinne hänen takiaan. Hän oli käynyt mökeistä lähes jokaisessa, mutta nyt ei ollut niiden vuoro. Chris eteni vielä lähes tunnin matkan polkuja, joita ei oikeasti ollut edes olemassa, ainakaan muiden silmissä. Niitä ei voinut havaita, eikä yksikään etsijä olisi löytänyt polkuja, koska ne kulkivat vain Chrisin mielessä. Lopulta hän saapui kohteeseensa Pine Tree Camp-leirikeskukseen. Pine Tree Camp on vuonna 1945 perustettu kesäleirikeskus, joka tarjoaa toimintaa ja aktiviteetteja lapsille ja aikuisille, joilla on fyysisiä tai kehityksellisiä vammoja. Leirikeskus on voittoa tavoittelematon organisaatio, jonka toimintaa rahoitetaan pääasiassa lahjoituksilla. Huhtikuun alussa leiri ei ollut avoinna, mutta Chris tiesi huoltomiesten liikkuneen alueella. Ehkä he olivat jättäneet jotain jälkeensä, tai ehkä leirikeskuksen tiloihin oli jäänyt ruokaa edelliseltä kaudelta. Vaikka Chris tiesi, ettei Pine Tree Camp ollut avoinna, hän tarkkaili leirikeskusta etäältä pitkään. Hän halusi varmistua siitä, ettei alueella liikkunut ketään, eikä häntä haitannut istua hiljaa. Päinvastoin, se oli kaikki mitä Chris halusi, istua hiljaa täysin äänettömän metsän keskellä. Se, mitä hän aikoisi pian tehdä, oli vain pakollinen paha selviytyäkseen hengissä. Myös leirikeskuksen pihamaalle oli asennettu kameroita ja liiketunnistimia, mutta Chrisin mielestä ne olivat kehnot, sillä niitä oli helppo vältellä, kun vain tiesi mihin ne oli suunnattu. Ja Chris tiesi niiden sijainnit tasan tarkkaan, sillä hän oli murtautunut leirikeskukseen jo noin 50 kertaa aiemminkin. Kun Chris oli vakuuttunut siitä, ettei kukaan liikkunut alueella, hän kävi läpi keskuksen pihaan pysäköidyt autot. Yhden auton ovet olivat lukitsematta ja sen sisältä hän löysi karkkia, mikä oli aina hyvä löytö. Chris oli perso makealle, minkä vuoksi hänen hampaansa olivat huonossa kunnossa, vaikka hän pesikin ne päivittäin. Hampaisiin sattui ja liiallisen sokerin vuoksi hän pelkäsi sairastavansa diabetesta. Kivusta ja peloista huolimatta hän söi aina kaikki karkit, joita onnistui käsinsä saamaan. Autosta hän löysi myös sadeviitan ja halvan analogisen kellon. Ratsattuaan auton, Chris livahti vaivattomasti muutaman kameran ohi leirikeskuksen takaovelle. Leirikeskuksen etupuolella ja ruokasalin molemmin puolin oli lukuisia muitakin ovia, mutta hän valitsi takaoven, koska se oli lähimpänä keskuksen keittiötä. Hän otti läheisen kiven alta avaimen, jonka oli varastanut ja piilottanut sinne jo monta vuotta aiemmin. Takaovella Chris otti esiin jumppakassin, joka sisälsi muun muassa ruuvimeisseleistä, taskulampuista ja monitoimiveitsestä koostuneen murtovarkaussetin. Hän valitsi talttapäisen ruuvimeisselin,
koska tiesi sen toimivan parhaiten juuri tähän oveen, joka oli jo valmiiksi lohkeillut ja lommoilla hänen edellisten murtojensa jäljiltä. Pienen taskulampun valossa Chris murtautui sisään muitta mutkitta ja veti oven perässään kiinni. Eteisen jälkeen hän kääntyi oikealle kohti keskuksen keittiötä. Hän kulki jääpalakoneen ja mehuautomaatin ohi suunnatessaan kuiva-ainehyllylle. Vain 5 tuttua askelta ja hän seisoi ruokakomerossa. Hän avasi matkareppunsa ja laittoi sen sisään kahvia, pastaa, vaahtokarkkeja ja sipsejä. Hänen pääkohteensa sijaitsi kuitenkin keittiön toisella puolella. Chris sujautti kiven alta ottamansa avaimen lukkoon ja käänsi sitä kylmiön ovessa. Tuntien patikointi ja tarkkailu oli ollut kaiken sen arvoista. Kylmiön hyllyillä oli muun muassa hampurilaispihvejä, juustoa ja pekonipaketteja. Hän alkoi tunkea elintarvikkeita reppuunsa, samalla kun hänen ammottavan tyhjän vatsansa kurninta kaikui kylmiön seinillä. Terry Hughes heräsi hieman yhden jälkeen yöllä siihen, että kaikkialla hänen kodissaan alkoi soida hälytys. Hän pomppasi pystyyn ja juoksi alakertaan, missä kaikki hänen varusteensa olivat valmiina juuri tätä hetkeä varten. Hän nappasi pöydältä aseen, asevyön, taskulampun, puhelimen ja käsiraudat. Pöydällä olleen tarvikevyön hän jätti paikoilleen ja lähti juoksemaan tavarat käsissään ja yövaatteissaan kohti maastoautoaan. Hän lähti ajamaan kohti Pine Tree Camp-leirikeskusta, jossa hän itse oli toiminut vapaaehtoisena jo pitkään. Hughes ajoi aiemmin harjoittelemaansa ja kellottamaansa reittiä pitkin niin nopeasti kuin vain pystyi. Hän oli sänkynsä pohjalta perillä leirikeskuksella vain 4 minuutissa. Hän pysäköi autonsa turvallisen etäisyyden päähän keskuksesta ja lähti yön pimeydessä hiivimään kohti päärakennusta varusteet käsissään. Ylikonstaapeli Terry Hughes oli toiminut Mainen osavaltiossa riistanvartijana jo 18 vuoden ajan. Ennen sitä hän palveli lähes vuosikymmenen Yhdysvaltain merijalkavoimissa. Hän oli 44-vuotias ja fyysisesti erittäin hyvässä kunnossa, ja hän järjesti muun muassa lähitaistelukoulutusta Mainen rikosoikeusakatemiassa. Se kokemus tulisi mitä luultavimmin tarpeeseen, koska hän uskoi joutuvansa hyvin pian jonkinlaiseen kamppailuun. Muutamaa viikkoa aiemmin Hughes oli päättänyt, että North Pondin erakon terrorisoinnille oli tultava loppu. Erakko oli piinannut alueen asukkaita ja lomalaisia jo aivan liian pitkään, ja nyt miehen oli korkea aika jäädä kiinni. Hughes oli harvinaisen tietoinen erakon leirikeskukseen kohdistuneista toistuvista murroista, eikä hän voinut ymmärtää, millainen ihminen varasti kehitysvammaisilta lapsilta ja aikuisilta. Hughes oli yrittänyt monien muiden tavoin saada erakkoa kiinni jo pitkään, mutta hänelle oli käynyt selväksi, etteivät tavanomaiset viranomaismetodit toimineet North Pondin erakon kohdalla. Murtovarasta oli yritetty saada kiinni jo lähes 4. vuosisadan ajan 4 eri viranomaistahon voimin. Erakon suorittamia rikoksia olivat tutkineet muun muassa 2 osavaltion sheriffin toimistoa, liittovaltion poliisi sekä riistanvartijalaitos. Tapauksen yhteydessä oli tehty laajaa poliisitutkintaa, maastoa oli haravoitu, jälkiä etsitty ja alueen yli oli lennetty lukuisia kertoja. Lisäksi hänen sormenjälkensä oli tutkittu ja syötetty kaikkiin mahdollisiin eri tietokantoihin. Kaikista etsinnöistä ja rikosteknisistä tutkimuksista huolimatta kukaan ei ollut onnistunut selvittämään edes erakon nimeä. Maaliskuussa 2013 Terry Hughes pallotteli ideoita eri valvontateknologian asiantuntijoiden kanssa ja päätyi ottamaan yhteyttä rajavartiolaitokseen, jolla oli käytössään huipputeknologiaa luvattomien rajanylitysten havaitsemiseen. Pian 3 rajavartiolaitoksen agenttia olikin jo asentamassa huippuvalvontateknologiaa Pine Tree Camp-leirikeskuksen keittiöön. Tunnistimia kiinnitettiin muun muassa jääpalakoneeseen ja mehuautomaattiin.
Tunnistimien vastaanotin asennettiin Terry Hughesin kotiin ja juuri siihen hälytykseen hän oli herännyt vain minuutteja aiemmin. Hän kuitenkin tiesi, että mikäli erakko kuulisi pienimmänkin äänen, näkisi valon kajastuksen tai havaitsisi jonkun, koko homma menisi pieleen ja North Pondin erakko katoaisi jälleen kuin aave metsän uumeniin. Siksi hän oli harjoitellut ajomatkaa, suunnitellut mihin jättäisi auton ja kuinka hän liikkuisi rakennuksen oville laukaisematta liiketunnistimia. Sitten Hughes odotti, että erakko saapuisi. Kesti 2 viikkoa, kunnes hän heräsi huhtikuun 4. päivänä hieman 1 aikaan yöllä hälytykseen. Ja nyt hän oli kyyristyneenä ja täysin liikkumattomana Pine Tree-leirikeskuksen keittiön ikkunan alla. Hughes näki, kuinka isokokoinen mies liikkui keittiössä pieni taskulamppu suussaan, lastaten ruokaa reppuunsa kuin kaupan hyllyiltä. Hän oli varma, että kyseessä oli North Pondin erakko, siitä ei ollut epäilystäkään. Mutta miehen ulkonäkö yllätti hänet, sillä erakko oli siisti ja huolitellun näköinen, aivan toisenlainen kuin Hughes oli odottanut vuosia metsissä eläneen miehen olevan. Keittiön ikkunan alla Hughes soitti hiiren hiljaa poliisikeskukseen ja pyysi paikalle apujoukkoja, erityisesti osavaltion poliisi Diane Vancein, jonka hän oli tuntenut jo pitkään ja joka myös oli metsästänyt North Pondin erakkoa. Pian Hughes näki, kuinka erakko alkoi liikkua täyden reppunsa kanssa kohti pilkkopimeää ruokasalia ja siellä sijainnutta ulko-ovea. Hughes siirtyi nopeasti sille ovelle, jota oletti erakon käyttävän, ja otti aseensa esiin. Hän ei tiennyt, miten erakko reagoisi pidätykseen, joten hän oli valmistautunut kaikkeen, aina tappelusta tulitaisteluun. Hughes odotti ase ja taskulamppu käsissään selkäseinää vasten, kunnes kuuli vaimean naksahduksen ja näki oven kahvan kääntyvän. Nyt erakko seisoi Hughesista vain senttien päässä, ja hän osoitti tätä taskulampulla sekä aseella suoraan kohti kasvoja. Hughes käskytti erakkoa, "Get on the ground, mene maahan", ja viimein vuosikymmeniä kestänyt jahti oli ohi. North Pondin erakko oli jäänyt kiinni. Osavaltion poliisi Diane Vance ajoi kohti Pine Tree-leirikeskusta tietäen, että Terry Hughes saattoi olla hyvinkin vaarallisessa tilanteessa ilman apujoukkoja, mahdollisesti aseistautuneen North Pondin erakon kanssa. Hän ei tiennyt, mikä tilanne perillä odottaisi. Ehkä Terry ja erakko olivat ajautuneet käsirysyyn ja pahimmassa tapauksessa jopa ammuskeluun. Diane Vance oli toiminut osavaltion poliisina lähes 20 vuotta, ja myös hän, kaikkien muiden meidän osavaltion poliisien tavoin, tiesi kaiken North Pondin erakon suorittamista rikoksista. Vance astui varoen leirikeskukseen sisään ja kutsui Hughesia nimeltä. Vastaukseksi hän sai 1046, mikä oli viranomaisten koodikieltä sille, että epäilty oli hallussa. Christopher Knight ei tehnyt pidätettäessä minkäänlaista vastarintaa. Hän meni saman tien maahan Hughesin käskyttäessä häntä, ja hyvin nopeasti Hughesille kävi selväksi, ettei erakko ollut vaaraksi itselleen tai muille. Erakko ei aluksi vastaillut poliisien kysymyksiin ja vältteli katsekontaktia. Yhdessä Hughes ja Vance alkoivat käydä läpi pidätetyn tavaroita, joiden joukosta he eivät löytäneet edes mitään kättä pidempää. Chrisin reppu oli täynnä ruokaa, ja hänen murtokassinsa koostui vain vaivoin vaaralliseksi tulkittavista työkaluista ja monitoimiveitsestä. He löysivät repusta myös miehen lompakon, mutta se ei sisältänyt erakon henkkareita tai muitakaan kortteja. Vain $395 käteistä, pääasiassa $1 seteleitä. Osa seteleistä oli niin vanhoja, että ne olivat homeessa. Kello oli noin 2 yöllä, kun Terry Hughes otti yhteyttä leirikeskuksen johtajaan, ja hiljalleen paikalle alkoi saapua myös muita viranomaisia. Erakko ei vieläkään vastannut hänelle esitettyihin kysymyksiin, hän vain istui aloillaan,
tyhjä ilme kasvoillaan. Hughes oli vakuuttunut, että mies kärsi jonkinlaisista mielenterveyden haasteista, koska tämä ei käyttäytynyt tilanteessa lainkaan sillä tavalla kuin murtovarkaat yleensä. Erakolla oli siistit vaatteet, hän ei haissut pahalle ja hänen kasvonsa oli siististi ajeltu. Ainoastaan hänen silmälasinsa vaikuttivat olevan iankaikkisen vanhat, sellaiset pullonpohjatyyppiset ja pyöreät. Mies oli reilusti yli 180 senttiä pitkä ja painoi arviolta noin 80 kiloa. Hän ei Hughesin ja Vancein silmin vaikuttanut lainkaan siltä, että olisi ilmestynyt leirikeskukseen metsän keskeltä, ollen se sama erakko, jota lukuisat eri viranomaistahot olivat etsineet jo vuosikymmenten ajan. Ehkä kyseessä olikin vain jokin käsittämätön yhteensattuma, ja hän olikin vain joku muu leirikeskukseen iskenyt murtovaras. Huone alkoi täyttyä ihmisistä, ja Hughes huomasi, kuinka erakon kädet alkoivat täristä. Mies oli selvästi ahdistunut lisääntyneistä liikkeistä ja äänistä, ja huomattuaan tämän, Hughes pyysi kaikkia muita henkilöitä poistumaan huoneesta. Pidätyksestä oli kulunut noin 1,5 tuntia, kun Hughes ja Vance alkoivat kuulustella miestä. He antoivat tälle ensin vettä ja keksejä ja kysyivät sitten, mikä erakon nimi oli. Mies kertoi olevansa Christopher Thomas Knight. Christopher kertoi syntyneensä 7. joulukuuta vuonna 1965. Hän kysyi, mikä vuosi nyt oli, mihin Hughes ja Vance vastasivat torstai 4. huhtikuuta vuonna 2013. Chris laski hetken päässään ja totesi näin ollen olevansa 47-vuotias. Viranomaiskaksikko kyseli lisää kysymyksiä, joihin kaikkiin Chris vastasi samankaltaisesti. Ei osoitetta, ei sähköpostiosoitetta, ei täytettyjä veroilmoituksia, valtion avustuksia tai rekisteröityjä ajoneuvoja. Asuinpaikka, metsä. Chris ei osannut sanoa tarkkaan, kuinka kauan hän oli asunut metsässä, mutta kun Diane Vance pyysi häntä muistelemaan, mistä uutisissa puhuttiin hänen hylätessään yhteiskunnan, Chris kertoi Tšernobylin ydinvoimala onnettomuuden tapahtuneen juuri samoihin aikoihin. Tšernobylin ydinvoimala onnettomuus tapahtui huhtikuussa 1986, joten Chris arvioi asuneensa metsässä lähes 27 vuoden ajan. Hän kertoi asuvansa teltassa tai rakennelmassa jonkin matkan päässä, mutta ei osannut nimetä vesistöä, jonka vieressä asui. Chris kertoi Hughesille ja Vancelle kaiken, mitä he halusivat kuulla. Hän kertoi avoimesti entisestä elämästään sekä lähes 3 vuosikymmenen aikaisesta selviytymisestään luonnon armoilla. Hän kertoi esimerkiksi, ettei ollut sytyttänyt kertaakaan tulta tuon koko 27 vuoden aikana välttääkseen kiinni jäämisen. Hän kertoi, kuinka syksyt olivat olleet hänen elämässään kiireisintä aikaa. Hän oli valmistautunut talveen keräämällä kehonsa rasvaa, sillä talvikuukausien aikana hän ei poistunut leiristään noin 5 tai 6 kuukauteen. Vuosi toisensa jälkeen hän odotti, että kevät etenisi riittävän pitkälle, jotta voisi poistua leiristään jättämättä maastoon minkäänlaisia jälkiä. Toisin kuin monet muut rikolliset, Chris myönsi välittömästi murtautuneensa Pine Tree Camp-leirikeskukseen ruuvimeisselin avulla ja varastaneensa ruokaa. Reppuun kerätyn ruoan arvoksi arvioitiin myöhemmin noin $280. Hän kertoi varastaneensa kylmiön avaimen jo vuosia aiemmin ja piilottaneensa sen kiven alle myöhempiä keikkoja varten. Chris arvioi murtautuneensa leirikeskukseen yhteensä noin 50 kertaa viimeisen 27 vuoden aikana. Hän väitti, ettei ollut käyttänyt senttiäkään rahaa koko siinä aikana, kun oli asunut metsässä, vaan oli kerännyt rahaa pahan päivän varalle, mikäli hän joutuisi joskus kävelemään läheiseen ruokakauppaan. Tuota päivää ei kuitenkaan ollut vielä tullut. Christopher Knight myönsi murtautuneensa alueen mökkeihin noin 40 kertaa vuodessa.
Hughes ja Vance laskivat nopeasti päässään, että erakko oli juuri myöntänyt mitään peittelemättä tai selittelemättä yli 1000 murtovarkautta. Mikäli erakon tunnustus piti paikkansa, hän oli mahdollisesti koko Yhdysvaltain tuottelijain murtovaras. Chris kertoi, että leirikeskuksen lisäksi hän oli murtautunut kesäasuttaviin mökkeihin, ei koskaan sellaisiin, joissa oli asutusta ympäri vuoden. Niiden kohdalla kiinni jäämisen riski oli aivan liian suuri. Hän suoritti rikokset poikkeuksetta öisin ja koitti parhaansa mukaan varmistua siitä, ettei ketään ollut kotona. Kerran joku oli huutanut mökin vintiltä, että kuka siellä, lähde menemään, minkä jälkeen Chris oli juossut tiehensä. Tuo mökkiasukas on myöhemmin vahvistanut Chrisin tarinan. Hän myönsi, että kaikki mitä hän omisti oli leirikeskuksesta, autoista ja mökeistä varastettua tavaraa. Kaikki muu, paitsi hänen silmälasinsa. Ne olivat hänen omansa ajalta ennen metsää, ja koska hänen näkönsä oli vuosien aikaan muuttunut, hän näki niillä eteensä vain vaivoin. Kun Hughes ja Vance kyselivät Chrisin perheestä, niihin kysymyksiin hän päätti jättää vastaamatta. Hän ei halunnut aiheuttaa perheenjäsenilleen ja etenkään vanhemmilleen häpeää, mikäli he olivat yhä elossa. Hän ei oman kertomuksensa mukaan ollut koko aikana yhteydessä perheeseensä, eikä kukaan muukaan ollut auttanut häntä. Hughesin ja Vancein suorittama kuulustelu oli käsittämättömän helppo. Chris tunnusti kaiken selittelemättä lainkaan, miksi oli tehnyt niin kuin oli tehnyt. Minä olen murtovaras, eikä mikään oikeuta rikoksiani. Kun Chrisin nimi syötettiin viranomaistietokantoihin, hänestä ei löytynyt juuri mitään muuta tietoa kuin se, että hän oli valmistunut Lawrence High Schoolista vuonna 1984, eli hänen oman kertomuksensa mukaan 2 vuotta ennen kuin päätti kadota Mainen metsiin. Lisäksi selvisi, että hänen ajokorttinsa oli vanhentunut vuonna 1987. Ja siinä se. Ei hakuja tai rikosrekisteriä, eikä häntä oltu koskaan ilmoitettu kadonneeksi. Chris kertoi, ettei ollut käynyt lääkärissä, loukkaantunut vakavasti tai ollut edes sairaana. Tautitartuntoihin tarvittaisiin ihmiskontakteja, joita hänellä ei ollut lähes 27 vuoteen. Joskus 90-luvulla hän kertoi törmänneensä metsässä patikoijaan, jolle oli sanonut hei. Sen yhden sanan lisäksi hän ei ollut puhunut yhtään mitään, ei edes itselleen. Myöhemmin monet ihmettelivät, miten hänen puheensa saattoi silti sujua normaalisti vuosikymmenten hiljaisuuden jälkeen. Äänihuulet eivät kuitenkaan surkastu pelkästä puhumattomuudesta, ja puheen tuottaminen perustuu aivojen toimintaan. Siksi Chris pystyi tuottamaan puhetta ilman merkittäviä vaikeuksia, vaikka hän oli elänyt vuosia lähes täydellisessä hiljaisuudessa. Chris varasteli mökeistä muun muassa taskulamppuja, kaasupulloja, kirjoja ja ruokaa. Yhdestä mökistä lähti mukaan esimerkiksi paistinpannu, veitsi ja kahvipannu, ja toisesta pattereita, makuupussi ja vaatteita. Varkauksiin oli vaikea suhtautua vitsillä, mutta monet pitivät varastettua omaisuutta niin mitättömänä, etteivät ilmoittaneet siitä poliisille. Jotkut eivät edes huomanneet erakon murtautuneen heidän mökkiinsä. Chris ei koskaan varastanut mitään arvokasta, kuten koruja, suuria summia rahaa tai kallista elektroniikkaa, sillä niillä ei ollut hänen selviytymisensä kannalta mitään merkitystä. Osa mökkiläisistä on myöhemmin kommentoinut, että miksi ihmeessä olisin soittanut poliisille, kun ikkunat ja ovet olivat ehjät, ja mökistä oli kadonnut vain taskulamppu, kuiva-aineita ja 3 A:n pattereita. Suurin osa mökkiläisistä kuitenkin ilmoitti rikoksista poliisille, joka osasi mitä suurimmalla todennäköisyydellä arvata, kuka teon takana oli. North Pondin erakko oli terrorisoinut alueen asukkaita jo lähes 3 vuosikymmenen ajan, mutta poliisi ei voinut sanoa mitään muuta kuin että toivottavasti tekijä jäisi pian kiinni. Kesäisin mökkiläiset kokoontuivat
ja kertoivat toisilleen tismalleen samankaltaisia tarinoita. Jonkun kanootti oli vaihtanut paikkaa ja toisen kaasupullo oli vaihtunut täydestä pullosta tyhjään. 100 mökkiläisestä arviolta noin 75 kertoi joutuneensa erakon murtovarkauksien kohteeksi vähintään kerran. Moni piti miestä sinänsä harmittomana, mutta ei ole liioiteltua sanoa, että kaikki alueen asukkaat tunsivat olonsa turvattomaksi. Vuosien aikana oli käynyt selväksi, että Pine Tree-leirikeskus oli erakon pääasiallinen kohde, hänen oma kauppansa. Varastettujen tavaroiden perusteella miestä alettiin joidenkin keskuudessa kutsumaan nimityksellä nälkäinen mies, mutta suurin osa ei pitänyt nälkää oikeutuksena miehen teoille. Vuosien aikana moni mökkiläisistä yritti jättää erakolle ruokapussin mökkinsä terassille tai oven eteen saate sanoin, ole kiltti, äläkä murtaudu mökkiimme, tässä on sinulle ruokaa ja lisää saa pyytämällä. Chris ei kuitenkaan koskaan uskaltanut ottaa pusseja, koska pelkäsi sen olevan ansa. Sen sijaan hän murtautui mökkiin silloin tai joskus myöhemmin. Hän yritti parhaansa mukaan murtautua mökkeihin ja leirikeskukseen mahdollisimman siististi. Hän esimerkiksi irrotti ikkunan karmeineen, laittoi sen takaisin paikoilleen ja poistui etuovesta jälkiä jättämättä. Vuosien aikana murrot kuitenkin monimutkaistuivat, kun asukkaat asensivat munalukkoja, salpoja ja hälytysjärjestelmiä estääkseen North Pondin erakon murtovarkaudet. Jotkut jopa laudoittivat kaikki ikkunat ja salpasivat oven, tehden murtovarkauksista mahdottomia. North Pondin ja Little North Pondin ympäristössä oli kaiken kaikkiaan noin 300 kesämökkiä, joista Chris tunsi lähes jokaisen. Hän tiesi, millaisia varotoimia kussakin mökissä oli ja millaisia hälytysjärjestelmiä niihin oli vuosien aikana asennettu. Hän kertoi, ettei koskaan kytänyt asukkaita kyttäämisen ilosta, vaan selvittääkseen, miten hän onnistuisi pääsemään mökkiin asukkaiden lähdettyä. Vaikka tietoisuus ja varotoimet erakon varalta lisääntyivät, Chris jatkoi murtovarkauksia vuodesta ja mökistä toiseen. Hän varasti muun muassa peittoja, tyynyjä, kirjoja ja vaatteita aina tarpeen mukaan, mutta ruoka oli hänen pääasiallinen saaliinsa. Hänelle oli se ja sama, mitä ruokaa hän sai saaliikseen, kunhan sai jotain pysyäkseen hengissä. Vuosien saatossa Chris oli myös alkanut käyttää etenevissä määrin alkoholia ja hänelle oli kehittynyt jonkinasteinen alkoholiongelma. Aina kun hänen piti varastaa jotain isompaa, hän lainasi jonkun mökkiläisen venettä ja palautti sen sitten takaisin paikoilleen. Isompiin esineisiin lukeutuivat muun muassa kaasupullot ja patjat, jotka homehtuivat aina tasaisin väliajoin. Kaikessa mitä hän teki, hän pyrki aina suojelemaan silmälasejaan, koska vaikka ne olivat vanhat ja vahvuudet olivat muuttuneet, hän tiesi, ettei näkisi sitäkään vähää ilman niitä. Romin alueella pakkanen saattaa kiristyä talvikuukausina reilusti yli 20, ja ne ajat olivat Chrisille selviytymistaistelua. Syksyllä hän söi mahdollisimman paljon karkkia, joi alkoholia ja söi rasvaisia ruokia, kerryttääkseen rasvaa kehoonsa niin kuin muutkin talvehtivat nisäkkäät. Tärkeää oli myös haalia mahdollisimman monta kaasupulloa talvea varten, yleensä 10 kaasupulloa oli riittävä määrä. Kaasun avulla hän sai ennen kaikkea sulatettua lumesta vettä. Talvisin hän meni nukkumaan varhain, yleensä jo joskus 7 aikaan illalla ja heräsi 1 aikaan yöllä ennen kovimpia pakkasia. Pakkasilla läpi yön nukkuminen olisi saattanut olla jopa hengenvaarallista. Jos hän olisi jäänyt kovilla pakkasilla makuupussinsa makaamaan, kosteus olisi saattanut aiheuttaa hypotermian, eikä hän sen seurauksena olisi enää nähnyt seuraavaa aamua. Kun hän nousi yöllä, hän keitti lumesta vettä, kävi riuulla tarpeillaan ja käveli leirissään edestakaisin tuntien ajan. Chris on myöhemmin kertonut,
että melkein talvipakkasiakin pahempia olivat pahimmat hyttyskaudet. Tämän saman on muuten allekirjoittanut myös mun slovakialainen mies. Toki hänen olosuhteitaan Rovaniemen esikaupunkialueella on mahdotonta verrata Chrisin elämään Mainen metsissä. Chris kertoi Hughesille ja Vancelle eläneensä näin lähes 27 vuoden ajan. Koko sen ajan North Pondin erakko oli ollut kuin Loch Nessin hirviö, taru tai urbaani legenda, mutta toisin kuin Loch Nessin hirviö, North Pondin erakon olemassaolo oli nyt voitu todistaa, ja hän istui pidätettynä leirikeskuksen ruokasalissa. Diane Vance luki Chrisille tämän Miranda-oikeudet ja häntä syytettiin murtovarkaudesta. Ennen kuin North Pondin erakkoa lähdettiin kuljettamaan pidätyskeskukseen, hän kertoi Hughesille ja Vancelle, missä hänen leirinsä tai kotinsa oli. Chris kertoi, että oli asunut leirissä vuodesta 1989 alkaen, eli 25 vuotta. Ennen sitä hän oli asunut metsässä 3 eri leirissä 2 vuoden ajan, ennen kuin oli löytänyt turvallisen ja suojaisan paikan pysyvälle rakennelmalle. Leiri sijaitsi hyvin yllättävässä paikassa. Se ei ollut missään jeerassa niin kuin Lapissa sanotaan, eli keskellä ei yhtään mitään, vaan vain 3 minuutin kävelymatkan päässä yhdestä Little North Pondin mökeistä. Metsikkö, jossa Chris asui, oli todella tiivis ja se oli täynnä isoja maa-aineksen peittämiä siirtolohkareita. Metsässä oli vaikeakulkuista ja hämärää. Itse leirin sisäänkäynti sijaitsi tiheän metsän suojassa 2 ison kivenlohkareen välissä. Leiriä ei olisi voinut havaita tai huomata, ellei kulkenut ihan sen vierestä. Chrisin asumukseen kuului läheiseltä metsätieltä kantautuneet autojen äänet, koirien haukuntaa ja ihmisten vaimeaa puhetta, eli hän eli ihan sivilisaation vieressä, mutta silti täysin eristyksissä siitä. Viranomaiset kävelivät metsässä Chrisin perässä ja yhtäkkiä he olivat leirissä. Hughes on myöhemmin sanonut, ettei tajunnut rakennelman olemassaoloa edes muutaman askeleen päästä. Hän uskoo, ettei leiriä olisi koskaan löydetty, ellei erakko itse olisi johdattanut heitä sinne. Chris oli vuosien aikana tasoittanut leirin maaston niin, ettei siellä ollut kiviä tai kasvustoa. Leirin piha-alue oli todella siisti. Chris oli lapioinut lumet, haravoinut lehdet ja kerännyt oksat. Rakennelman seinät koostuivat päällekkäisistä vihreistä ja ruskeista pressuista ja mustista isoista jätesäkeistä. Rakennelman lattia koostui lehtinipuista, jonka päälle Chris oli asetellut varastamiaan mattoja. Ikään kuin aanmuotoinen rakennelma oli noin 3 × 4 metriä leveä ja sen korkeimman kohdan alla mahtui seisomaan. Leiriä on vähän vaikea kuvailla sanoin, mutta laitan jakson lähdeluettelon ekaksi linkin, jonka takaa löytyy kuvia Chrisin kodista. Rakennelman sisällä oli ikään kuin 4 eri tilaa, keittiö, olohuone, makuuhuone ja kylpyhuone. Keittiössä oli 2-levyinen kaasuliesi sekä naru, jossa roikkui koukuissa kaikki ruoanlaiton kannalta olennainen, kuten paistinpannu, kattila, muki ja paistinlasta. Kaasuliesi toimi Chrisin varastamilla kaasupulloilla, jotka hän kytki levyyn vesijohdosta nikkaroimallaan putkella. Levy oli sijoitettu rakennelman sisään, jotta ruoanlaitosta syntyvää savua näkyisi teltan ulkopuolelle mahdollisimman vähän. Tämä oli se sama syy, miksi Chris ei ollut kertaakaan uskaltanut sytyttää tulta. Chrisin makuuhuone sijaitsi rakennelman sisällä erillisessä teltassa. Hän nukkui varastamillaan joustinpatjoilla, makuupusseilla, tyynyillä ja peitoilla. Kun viranomaiset saapuivat leiriin, hänen sängyssään oli Tommy Hilfigerin lakanat. Vaatteitaan hän säilytti muovipusseissa niin sanotun makuuhuoneensa seinillä. Yöpöydän päällä oli kirjoja, lehtiä, rannekelloja, taskulamppuja ja paristoja.
Kylpyhuone taas koostui kaikessa yksinkertaisuudessaan ämpäreistä, pressurakennelmasta ja saippuapulloista. Kesäisin Chris keräsi sadevettä pressujen päälle, säilöi sitä ja peseytyi sadevedellä, kun taas talvella hän peseytyi lumesta sulattamallaan vedellä. Chris ei näin ollen ollut käynyt lämpimässä suihkussa vajaaseen 27 vuoteen. Leirialue koostui päärakennelman lisäksi erilaisista niin sanotuista varastointialueista, vessasta ja kaatopaikasta. Kaatopaikalle Chris oli säilönyt esimerkiksi muovipakkaukset, patterit, kaasupullot ja muun vuosikymmenten aikana kertyneen jätteen. Kaikki mikä kiilsi, oli värikästä tai muuten vaan huomiota herättävää, oli peitetty mustilla jätesäkeillä, ettei leiriä voisi havaita maasta tai ilmasta käsin. Yksi tärkein asia, jonka avulla Chris pysyi mukana maailman menossa, oli pattereilla toimiva radio. Hän kuunteli silloin tällöin muun muassa uutisia ja puheohjelmia. Chris oli varastanut myös paristokäyttöisen television vuosikymmeniä aiemmin, mutta oli nopeasti lakannut käyttämästä sitä, koska se söi niin paljon pattereita. 10 metrien päässä leiristä sijaitsi Chrisin hätävarasäilö, joka koostui muun muassa makuupussista ja vaatteista. Säilö oli olemassa sen varalta, jos hän joskus joutuisi äkillisesti poistumaan leiristään ja aloittamaan alusta jossain muualla. Pian pidätyksen jälkeen Christopher Knight siirrettiin Kennebekin piirikunnan pidätyskeskukseen, Mainen osavaltion pääkaupunkiin Augustaan. Ensimmäistä kertaa lähes 10 000 yöhön hän nukkui sisätiloissa. Hänen takuusummakseen määritettiin $250,000, koska oli suuri riski sille, että hän saattaisi kadota. North Pondin erakon pidätyksestä uutisoitiin laajasti, ja pidätyskeskuksen edustalla alkoi parveilla toimittajia haastattelujen toivossa. Chris vastaanotti nopeasti lukuisia kirjeitä. Eräs kirvesmies lupasi korjata kaikkien erakon uhrien kärsimät vahingot. Joku nainen ehdotti avioliittoa ja yksi erakon fani tarjosi tälle ilmaisia maita, joille muuttaa. Ihmiset kaikkialta maailmasta lähettivät Chrisille myös rahaa ja shekkejä. Sadat toimittajat yrittivät saada Chrisiltä haastattelua ja olipa jopa yksi dokumenttitiimikin saapunut paikalle mikkeineen ja kameroineen. Poliisipäällikkö kuvaili pidätyskeskuksen ja Chrisin ympärille syntynyttä kohua sirkukseksi. Samat kysymykset kiinnostivat kaikkia. Miten erakko oli onnistunut selviytymään metsässä 27 vuoden ajan? Miksi hän oli elänyt metsässä ja mitä salaisuuksia hän kantoi mukanaan? Mies, joka oli valinnut asua erakkona täysin eristäytyneenä yhteiskunnasta, oli nyt yksi Mainen osavaltion kuuluisimmista miehistä. Christopher Thomas Knight kasvoi Mainen osavaltiossa Albionin noin 2000 asukkaan kylässä. Albion sijaitsi noin tunnin ajomatkan päässä siitä metsästä, jossa Chris oli lähes 3 vuosikymmenen ajan asunut. Chrisin vanhemmat olivat Joyce ja Sheldon, hänellä oli 5 sisarusta, 4 veljeä ja kehitysvammainen pikkusisko Susanna. Perhe asui Albionissa 2-kerroksisessa vaatimattomassa maalaistalossa, jonka tiluksilla viljeltiin erilaisia kasveja. Isänsä Sheldonin opissa Chris oppi korjaamaan kaiken mahdollisen aina putkitöistä sähköhommiin. Knightin perhe arvosti yksityisyyttä ja tykkäsi pysytellä omassa rauhassaan. Eräs Knightien naapureista on myöhemmin kertonut, että hän oli asunut viereisellä tilalla 14 vuoden ajan, sanomatta kertaakaan edes hei kenellekään perheestä. Knightin perheessä ei puhuttu turhia, eikä esimerkiksi tunteita sanoitettu koskaan. Perheen tutut ja läheiset ovat myöhemmin kuvailleet Knighteja introverteiksi älyköiksi, jotka olivat hyvin ahkeria, mutta hiljaisia ja etäisiä. Chris eli omien sanojensa mukaan täysin tavallisen ja onnellisen lapsuuden.
Hän oli koulussa täysin näkymätön, eikä hän koskaan esimerkiksi seurustellut tai osallistunut mihinkään harrastustoimintaan. Hän valmistui Lawrence High Schoolista vuonna 1984. High Schoolin jälkeen hän suoritti 9 kuukautta kestäneen elektroniikka-alan koulutuksen, minkä jälkeen hän muutti toiseen kaupunkiin ja alkoi työskennellä hälytysjärjestelmien asentajana. Tästä työkokemuksesta oli hänelle myöhemmin hyötyä ainakin jonkin aikaa, ennen kuin myös hälytysjärjestelmät kehittyivät muun teknologian mukana. Chris osti palkkarahoillaan 85-vuosimallin Subaru Brattin ja eli vajaan vuoden omien sanojensa mukaan täysin tavallista ja tylsää elämää. Eräänä päivänä Chris ei enää saapunut töihin, vaan työpaikan sijaan hän oli lähtenyt ajamaan päämäärättömästi kohti pohjoista. Hän söi noutoruokaa, nukkui motelleissa ja vain ajoi. Radiosta hän kuunteli uutisia. Ronald Reagan oli Yhdysvaltain presidentti ja tuoreimpien uutisten mukaan Tšernobylin ydinvoimala-onnettomuus oli juuri tapahtunut Neuvostoliitossa. Tuntemattomaksi jääneestä syystä Chris käänsi autonsa ympäri ja ajoi osavaltioiden halki takaisin Albioniin asti. Hän myös ajoi kotitalonsa ohi vielä viimeisen kerran. Sitten hän ajoi reilu tunnin matkan päähän Moosehead-järven ympäristöön, missä hän kääntyi Brattillä aina yhtä pienemmälle ja pienemmälle tielle. Hän ajoi hiekkateitä pitkin niin kauan, kunnes Brattista loppui bensa. Chris jätti auton avaimet autonsa keskikonsoliin, heitti vaatteita ja teltan sisältäneen repun selkäänsä ja käveli metsään. Hän käveli ja käveli tuntien ajan, eikä pian enää tiennyt missä oli, mutta hän ei välittänyt. Juuri sillä hetkellä hän oli tyytyväinen kaikkeen muuhun, paitsi nälän tunteeseen. Reilu parikymppinen Chris ei ollut suunnitellut mitään etukäteen ja nyt hänen piti keksiä, mistä saisi ruokaa pysytelläkseen hengissä. Ensimmäisten päivien aikana hän yritti kalastaa, mutta totesi sen liian työlääksi. Hänellä ei myöskään ollut asetta mukanaan, jotta olisi voinut metsästää. Ensimmäisen 2 viikon aikana Chris ei syönyt oikeastaan mitään, mutta kun nälkä yltyi sietämättömäksi, hän alkoi vasten omaa moraaliaan varastaa ruokaa talojen ja mökkien puutarhoista. Hän tunsi varkauksista syyllisyyttä, mutta nälkä osoittautui moraalikäsityksiä vahvemmaksi. Chris kertoi, että tuon ensimmäisen kuukauden aikana hän nukkui 1 ainoan yön tyhjillään olleessa mökissä, mutta pelkäsi koko ajan, että joku tulisi. Ja sen takia se yö jäi hänen viimeisekseen sisätiloissa. 2 vuoden ja 3 väliaikaisen majan tai asumuksen jälkeen hän päätyi North Pondin ja Little North Pondin alueelle. Keskeltä tiheää ja kivistä metsää hän löysi täydellisen paikan, johon päätti rakentaa pysyvän kotinsa. Seuraavien viikkojen aikana hän alkoi murtautua alueen mökkeihin, aluksi niihin, joiden ovet olivat lukitsematta. Vuosien saatossa hänen taitonsa kuitenkin kehittyivät ja lopulta hän pystyi murtautumaan mökkeihin jäämättä teoistaan kertaakaan kiinni. Chris on kertonut, ettei kertaakaan saanut itse murroista mielihyvää, vaan hän tunsi häpeää ja syyllisyyttä. Tämä oli kuitenkin se, mitä hänen piti tehdä pysytelläkseen hengissä. Jokainen murto edusti noin 2 viikon ajanjaksoa, jolloin hän sai istua rauhassa omassa kodissaan. Hän sai lukea, syödä, nukkua, kuunnella radiota, ajatella ja vain olla tekemättä mitään. Radion avulla Chris tiesi, mitä maailmalla tapahtui, mutta ympäröivän maailman tapahtumat liikuttivat häntä vain harvoin. Suurimman osan ajastaan Chris vain oli, ajatteli ja tuijotti eteensä. Hän ei koskaan tuntenut oloaan tylsistyneeksi ja hän uskoi, että sellainen tunne voi syntyä vain niille ihmisille, jotka kokevat koko ajan tarvetta tehdä jotain. Brattia, eli autoa, jonka hän jätti avaimineen keskelle Mainen metsiä, ei ole koskaan löydetty. Se saattaa yhä maata jossain luonnon nielemänä, tai sitten joku otti sen itselleen. Ken tietää?
Pidätyskeskuksessa Chris päätti pysytellä hiljaa, mikä ei varmaan tule kenellekään yllätyksenä. Hän ei suostunut haastatteluihin, kirvesmiehen tarjoukseen, kosintaan tai ilmaisiin maihin. Hän ei myöskään suostunut ottamaan vastaan hänelle lahjoitettua rahaa tai shekkejä. Lahjoitetut varat ohjattiin myöhemmin North Pondin erakon murtovarkausuhreille. 2 kuukautta North Pondin erakon pidätyksen jälkeen toimittaja ja kirjailija Michael Finkel kirjoitti monien muiden toimittajien tavoin Chrisille kirjeen. Hän valitsi sanansa huolella ja kertoi olevansa Chrisin lailla kiinnostunut eräjormailusta ja kirjoista. Hän liitti kirjeeseen vielä artikkelin, joka kertoi historiallisista erakoista. Jokin Michaelin kirjeessä vetosi Chrisiin, ja sadoista hänelle saapuneista kirjeistä hän päätti vastata ainoastaan Michael Finkelille. Syyksi vastaamiselle Chris kertoi tylsyyden ja vankilan aiheuttaman stressin ja pelon. Hän koki kirjoittamisen lievittävän hänen ahdistustaan edes hieman, minkä lisäksi Michael Finkel vaikutti ihan tolkun mieheltä. Chris kirjoitti, että suurin osa hänen vastaanottamistaan kirjeistä olivat outoja, karmivia ja suorastaan hulluja. Kirjeenvaihdosta tuli koko ajan entistä tuttavallisempaa ja henkilökohtaisempaa. Yhteisten kiinnostusten kautta he jatkoivat kirjoittelua ja hiljalleen Chris alkoi avautua elämästään. Hän kertoi, että vankilassa oli kamalaa ja oli kuin kidutusta joutua olemaan tuntemattomien ihmisten kanssa samassa tilassa. Hän ei nukkunut juuri lainkaan, minkä lisäksi hän oli koko ajan ahdistunut ja stressaantunut. Silti hän ymmärsi täysin, miksi oli siellä ja miksi ei tulisi pääsemään vielä pitkään aikaan pois. Hän kirjoitti, minä varastin, olin varas. Varastin toistuvasti vuosikausien ajan. Minä tiesin, että se oli väärin ja tunsin syyllisyyttä joka kerta ja silti jatkoin varkauksia. Toisin kuin asuessaan metsässä, vankilassa Chris ei enää jaksanut huolehtia ulkonäöstään. Hän kasvatti pitkän parran ja riutui. Hän ei kaivannut tai halunnut mitään muuta kuin hiljaisuutta. Hän yritti jutella lauseen tai 2 joillekin vangeille, mutta se tuntui teennäiseltä ja kaikin puolin vain vaikealta, minkä lisäksi hän ei edes tiennyt mistä jutella. Joten hän lakkasi puhumasta ja sanoi ainoastaan kyllä, ei, please ja thank you. Eniten Chrisia ahdisti epätietoisuus. Hän ei tiennyt kauanko olisi vangittuna tai että koska oikeudenkäynti alkaisi. Hänet oli kuukausia pidätyksen jälkeen siirretty omaan selliin, mikä yhdessä vankilan rutiinien kanssa toi jonkinlaista lohtua. Hän kirjoitti Michael Finkelille, että koki mielenterveytensä järkkyneen noiden 5 kuukauden aikana enemmän kuin 27 vuoden aikana metsässä. 5. kirjeen jälkeen hän ilmoitti, ettei enää haluaisi kirjoittaa. Aluksi kirjoittaminen oli lievittänyt stressiä, mutta nyt sillä ei ollut enää samankaltaista vaikutusta. Chris ilmoitti lopettavansa yhteydenpidon noin 3 kuukauden jälkeen. Michael kirjoitti Chrisille tämän jälkeen vielä 3 kirjettä, mutta saamatta vastausta. Michael Finkel ei kuitenkaan aikonut antaa Chrisin olla, vaan hän matkusti ilmoittamatta ja yllättäen Montanasta Maineen pidätyskeskukseen. Michael on myöhemmin kirjoittanut, että Chris näytti ehkä vähiten ikinä ilahtuneelta nähdessään Michaelin vierailuhuoneen pleksilasin toisella puolella. Michael yritti kysellä vierailukopin puhelimessa kysymyksiä, mutta Chris oli hyvin vähäsanainen ja vältteli katsekontaktia. Hän olisi vain halunnut olla rauhassa. Hän ei halunnut vastata Michaelin kysymyksiin, eikä olisi halunnut tämän matkustavan Mainiin. Muutaman minuutin hiljaisuuden jälkeen Chris sanoi, kaikki haluavat minun olevan tietynlainen, warm and fuzzy, täynnä jonkinlaista erakkomaista viisautta. Vaikka Chris vaikutti harkitsevan sanojaan, ne olivat raaan rehellisiä ja tuntui, kuin mieheltä olisi puuttunut niin sanottu sosiaalinen suodatin. Chris kysyi, kutsuttiinko häntä oikeasti erakoksi,
ja että oliko hän samankaltainen uutinen kuin tyyliin maailman isoin kurpitsa, 10-uutisten loppukevennys. Chris sanoi vain haluavansa olla rauhassa, mutta myönsi pitkin hampain luvan myös Michaelin seuraavalle vierailulle. Chris on myöhemmin sanonut, että katuu syvästi tuota päätöstä. Vankeutensa aikana Chris sai kuulla, että hänen isänsä oli kuollut vuonna 2001, mutta äiti, 80-vuotias Joyce, oli yhä elossa ja asui yhä samassa maatalossa yhdessä hänen kehitysvammaisen tyttärensä Susannan kanssa. Ensin Chris kielsi viranomaisia kertomasta Joycelle tilanteesta, kunnes ymmärsi, että tämä tulisi saamaan tietää siitä joka tapauksessa. 2 4 Chrisin veljestä vieraili vankilassa, mutta Chris itse kielsi äitiään tulemasta vierailulle. Se olisi aiheuttanut vain surua ja häpeää, koska äiti ei ollut kasvattanut tällaista lasta. Chrisille suoritettiin mielentilatutkimus, missä hänen todettiin olevan oikeustoimikelpoinen ja syyntakeinen. Hänellä diagnosoitiin Aspergerin oireyhtymä, eli hän oli autismin kirjoilla, sekä skitsoidinen persoonallisuushäiriö. Moni asiantuntijoista on kuitenkin myöhemmin kyseenalaistanut Chrisin diagnoosit sanoen, että hänellä oli vain kunkin diagnoosin piirteitä. Yksi asiantuntijoista sanoi, että Chrisillä saattoi olla ne kaikki tai ei mitään, ja jos hänen pitäisi sanoa, hän diagnosoisi Chrisin erakoksi. Chris itse myönsi, että hän saattaisi hyötyä terapiasta, mutta että hänestä diagnoosit olivat vain termejä selittämään hänen käytöstään. Hän ei halunnut uhriutua ja sanoi, etteivät diagnoosit olleet oikeutus tai syy hänen rikoksilleen. Christopher Knight tai North Pondin erakko herätti alueen asukkaissa monenlaisia mielipiteitä. Maanomistaja Lisa Fitzgerald, jonka mailla Chris oli asunut, sanoi, että mikäli hän olisi saanut tietää Chrisin olemassaolosta, hän ei olisi häätänyt tätä tai ehkä edes ilmiantanut häntä. Chrisin puolesta puhui se, ettei hän ollut koskaan käyttänyt väkivaltaa tai aseita murtovarkauksien yhteydessä. Vaikka osa sääli Chrisiä ja olisi toivonut tämän vapautumista jollekin syrjäiselle maalle omaan rauhaansa, suurin osa alueen asukkaista oli raivoissaan ja vaati Chrisille ankaraa rangaistusta. Vaikka hän ei ollut satuttanut ketään fyysisesti, hän oli aiheuttanut taloudellisia tappioita ja herättänyt ennen kaikkea pelkoa. Kukaan ei voinut tietää, millainen ihminen erakko oli, tai sitä, ettei tämä halunnut kenellekään mitään pahaa. Suurin osa asukkaista oli pelännyt miestä ja erakon legendaa jo vuosikymmenten ajan ja vahingoittanut asukkaita tavalla, jolle oli vaikea määrittää hintaa. Osa oli myynyt mökkinsä erakon takia, joidenkin lapset olivat nähneet vuosikausien ajan painajaisia, ja osa ei edes uskonut Chrisin asuneen metsässä koko tuota aikaa. Ennen kaikkea moni koki Chrisin varastaneen heidän mielenrauhansa. Erakkofoorumeilla puolestaan keskusteltiin siitä, ettei North Pondin erakkoa olisi edes saanut kutsua erakoksi, sillä murtovarkaudet olivat kaikkea muuta kuin niin sanotun oikean erakon toimintaa. Monien mielestä se, ettei Chris ollut edes yrittänyt selviytyä omillaan, oli vain laiskuutta ja murtovarkaudet itsekkyyttä. Chris itse oli valmis suorittamaan juuri sellaisen tuomion kuin minkä Mainen osavaltio aikoi hänelle langettaa. Walter McKee toimi ilmaiseksi Chrisin asianajajana ja kertoi asiakkaansa myöntävän kaiken. Chris muuten sai uudet silmälasit vankeutensa aikana. Oikeudenkäynti North Pondin erakkoa vastaan alkoi lokakuun 28. päivänä vuonna 2013, hieman vajaa 7 kuukautta Chrisin pidätyksen jälkeen. Hän näytti oikeudessa enemmän kodittomalta kuin koskaan aiemmin ollessaan koditon. Hän myönsi syyllisyytensä 13 murtovarkauteen,
loput rikoksista olivat jo menneet vanhaksi, tai niistä ei oltu edes nostettu syytteitä. Joidenkin murtovarkauksien saaliin arvon todettiin olleen vain $18. Tuomioistuin määräsi Chrisille yhteensä 7 kuukauden pituisen vankeusrangaistuksen, jota hänellä olisi viikko jäljellä. Sen jälkeen hän aloittaisi mielenterveys- ja päihdeongelmaisten rikollisten hoito-ohjelman, jossa hänen tulisi olla vähintään vuosi. Chris siis määrättiin kuntoutukseen vankeusrangaistuksen sijaan. Hänen tulisi jatkaa terapiaa vielä kuntoutuksen jälkeenkin ja maksaa $2,000 vahingonkorvauksia. Hänen tulisi käydä tapauksen tuomarin edessä joka maanantai. Chris ei saanut poistua osavaltiosta tai juoda alkoholia. Hänen piti muuttaa äitinsä luo, suorittaa yhdyskuntapalvelua ja hankkia työpaikka. Mikäli Chris rikkoisi ehdonalaisensa ehtoja, hän saattaisi joutua vankilaan jopa 7 vuodeksi. Ja näin North Pondin erakon tarina oli tullut päätökseensä. Hän jäi kiinni, myönsi syyllisyytensä ja hänet tuomittiin rikoksistaan. Ja tähän Chris Knightin tarina näennäisesti päättyy. Hänen elämänsä kuitenkin jatkui tuomion jälkeen ja toimittaja Michael Finkel piti huolen siitä, ettei hän saanut tehdä sitä rauhassa. Mitä North Pondin erakolle tapahtui? Mikä oli syy hänen metsään muutolleen? Mitä tapahtui Chrisin leirille? Ja miksi kirjailija Michael Finkelin ajatellaan menneen liian pitkälle? Niistä kuulet lisää ensi viikon minijaksossa. Kerro kommenteissa, mitä mieltä sä oot tästä tapauksesta. Monissa lähteissä kirjailija Michael Finkelin kommentoitiin menneen liian pitkälle ja että Finkelin olisi vaan pitänyt jättää Christopher rauhaan. Ootko samaa mieltä? Uudet Piinankirous-podcastin jaksot ilmestyvät Podimoon joka torstai. Jaksoissa käsitellään tosielämän rikoksia ja muita piinaavia tapauksia, joissa ollaan tämänkin kertaisen jakson lailla siellä True Crimein laidalla. Kuullaan torstaisin Podimossa.